Moi. Kaikki loppuu aikanaan, niin kuin myös tämän syksyn valtuustot. Eli tiistaina oli viimeinen valtuuston kokous ja ennen valtuuston kokousta oli perinteinen jouluruokailu. Siellä oli laatikot rivissä ja oli rosollia ja sienisalaattia ja kaikkea muuta, mitä kuuluu joulupöytään. Ja tietenkin lihansyöjät siellä ahtoivat kinkkua, mutta pisteitä pitää antaa kaupungin ruokapalvelulle. Sinne oli myös meille kasvissyöjille hankittu tämmöistä guarnia, joka on tämmöistä sieniproteiinia, ja se oli oikein hyvä niin kuin lisä sitten, ettei joutunut pelkkiä niitä kasvislaatikoita syömään siitä. 5/5 pisteitä. Mitä siellä valtuustossa päätettiin? Iso asia oli se, että lyötiin ensi vuoden talousarvio lukkoon, ja siitä nyt on käyty neuvotteluita pitkin syksyä. Me ollaan julkaistu, vasemmisto julkaisi omat tavoitteensa. Me vaaleissa jo sanottiin, että me halutaan olla avoimia äänestäjille ja tuoda meidän tavoitteet etukäteen esille. Ihmiset näkee, mitä me tavoitellaan, ja sitten neuvotteluiden jälkeen palataan siihen, että mitä yhdessä saatiin sovittua. Me tarvitaan avoimuutta lisää päätöksentekoon, että se suljettujen ovien takana käytävä politiikka, mikä oli viime vuosikymmenille ja sitä edellisellä ajalla hyvin tyypillistä, niin siitä pitää päästä eroon. Päätöksiin. No, luokkakokoja pienennetään edelleen. Se on tosi hyvä juttu. 8 vuotta sitten vasemmisto nosti esiin sen, että Keravalla on Suomen suurimmat luokkakoot. Ja me löydettiin pitkän väännön jälkeen yhteisymmärrys muiden ryhmien kanssa, että niitä aletaan pienentää. Ja nyt niitä on useita vuosia pienennetty. Kiitos siitä kaikille muillekin ryhmille. Hyvää duunia. Ollaan kuultu opettajilta ja oppilailta, että tilanne on paljon kivempi, kun luokassa on vähemmän oppilaita, niin jokaisella opettajalla on jokaiselle oppilaalle sitten enemmän aikaa, ja siinä myös niin kuin saadaan sitten paremmin opittua samalla. Maksuton ehkäisy eteni. Tästähän me tehtiin jo kesällä valtuustoaloite. Oli tosi hyvä juttu, että saatiin tämä homma etenemään. Kerava liittyy monen kaupungin rinnalle, jotka tarjoaa maksutonta ehkäisyä nuorille. Se vahvistaa seksuaalista tasa-arvoa ja on tosi hyvä juttu. Tykkään. Siitä me ollaan myös monta vuotta puhuttu, että meidän pitäisi seuraa Helsingin malli, jossa on jo tosi pitkään järjestetty kesäisin soppa ruokailu lapsille. Muistan itsekin snadina, kun kävin syömässä leikkipuistossa ja sitten siinä käytiin uimassa ja muuta, niin se oli tosi kiva juttu. Ja tämä on myös tasa-arvokysymys. Kaikilla perheillä ei välttämättä ole hirveästi rahaa, ja talvikaudella, kun koulut on auki, niin tietenkin saa ruokaa koulusta, mutta sitten kesällä voi olla jo vähän tiukempaa sen talouden kanssa, niin tälläkin tavalla jeesataan vähän, että lapset käy leikkimässä ja samalla saa sitten myös ruokaa. Sitten tosi pitkään me ollaan myös ajettu sitä, että asunnottomille tarvitaan ensisuoja, ja se meni nyt myös neuvotteluissa läpi, eli me olemme tosi tyytyväisiä tähän asiaan, että tämmöinen niin kuin hyvinkin niin kuin vaikea asia, joka on puuttunut meiltä, niin on saatu korvattua. Ja itse näen sen, että meidän niin kuin päättäjien pitää olla ääni myös niille, jotka eivät itse pysty välttämättä ihan yhtä hyvin pitää oikeuksistaan kiinni. Niin tällä tavalla asiaa edistetään nyt ensi vuonna. Se on hyvä asia, ja meidän pitää tietenkin syvemmin palata myös siihen, että voidaan niin kuin puuttua niihin syihin, jotka johtaa asunnottomuuteen ja pyrkii vähentämään sitä muutenkin kuin konkreettisesti silloin, kun se asunnottomuus on päällä. Niin, jatkossa meillä ei pelkästään haise valkosipuli kerralla. Se on sellainen asia, jota toiset inhoaa, ja toiset taas on sellainen tosi hyvä juttu, että valkosipuli on mahtava mauste. Ja me ollaan Keravalla brändätty, meillä on valkosipulimarkkinat ja näin poispäin, mutta viime vuosina sen rinnalle on tullut uusi kilpailija, ja se on ollut tämä spray maalin tuoksu. Eli meillä on ollut purkutaidetta, meillä on ollut graffitinäyttelyä ja montaa muuta katukulttuuria. Ja me, viime vuonna meillä oli ensimmäistä kertaa tämmöinen kaupunkikulttuuriprojekti, jossa Jouni Väänäsen johdolla tehtiin makeita juttuja. Ja sille saadaan nyt jatkoa. Se on tosi hieno juttu. Monia hyviä ideoita on jo tulossa ja odotan mielenkiinnolla, että mitä kaikkea me saadaan aikaan. Monta muutakin hyvää asiaa saatiin budjettiin. Mä en nyt ala niitä kaikkia luettelemaan tässä. Sä voit mennä sivulle katsomaan, että mitä kaikkea siellä on saavutettu. Kiitos kaikille ryhmille tästä. Hyvä tulos saatiin aikaan. Kaikkea, mitä me tavoiteltiin, ei tietenkään saanut, eikä varmaan mikään muukaan ryhmä saanut, että aina neuvotteluissa
joudutaan hakemaan semmoinen tulos, joka tyydyttää mahdollisimman suurta osaa ryhmistä ja saadaan neuvottelutulos. Muuta mielenkiintoista. Mä taisin sanoa joskus aikaisemminkin, että ihmettelen joitain valtuustoaloitteita. Mitä se oikein ajattelee? Me ollaan vasemmistossa pyritty siihen, että me tehdään aloitteita asioista, joita konkreettisesti halutaan parantaa keravalaisten asiaa. Ei lähetä tämmöiselle pölhöpopulistiselle linjalle, mitä ehkä jotkut valtuustossa tekee. Tämä tuntuu, että siinä käytetään ihan turhaa paukkuja turhaan tämmöiseen. Ja mitä nyt sitten on tehty aloiteesitystä? Tiedätte, että keskuskoulu on suljettu tänä vuonna, siellä tutkitaan sisäilmaongelmia, on selvinnyt, että siellä on aika paljon niitä ongelmia. Seuraavaksi tutkitaan sitten vähän enemmän ja mietitään, että mitä me sille koululle tehdään. Niin tämä samainen herra teki nyt tänne esityksen, että keskuskoulu pitäisi purkaa. Joo, te tiedätte kuinka paljon kouluja meillä on, niin hän ei halukaan rakentaa siihen uutta koulua, vaan hän haluaa rakentaa lisää kerrostaloja. Ei näin. Minä tykkään kerrostaloista ja haluan ihmisille asuntoja ja mielellään kohtuuhintaisia asuntoja, mutta me tarvitaan myös kouluja, niin mä sanoisin, että kyllä niin kuin keskuskoulu pitää säilyä kouluna ja selvitetään nyt sitten, että millaisena se koulu sitten tulevaisuudessa on, että jääkö siinä rakenteet pystyyn ja rakennetaan sitten nykyiseen opetussysteemiin sopivat tilat vai joudutaanko rakentaa koko koulu uudestaan. Meillä on tulossa tuhansia uusia keravalaisia Keravan keskustaan ihan lähivuosina jo nykyisillä rakennuskannalla, niin me tarvitaan auttamattomasti lisää koulutilaa. Ja sen sijaan, että herra Silvander lähtee purkutalkoisiin tässä asiassa, niin minä kyllä sanoisin, että me mietitään vakavasti sitä, että miten me saadaan Keravalle lisää koulutilaa. Näin. Tälle aloitteelle 0/5. Päätän tällä kertaa tähän ja saamme vähän hengähtää tässä. Joulu tulee. Ehkä tulee joku huikea joulutube-video sitten tässä. Hyvää joulua kaikille ja mukavaa uutta vuotta. Mitä teidän joulupöytään on tulossa? Sä voit kommentoida tuohon alas, että mitä sä aiot syödä jouluna ja mitä sä suosittelisit muille jouluruuaksi. Etenkin mua kiinnostaisi, että mitä erilaisia kasvisruokia te käytätte joulupöydässä. Palataan asiaan myöhemmin. Moi!